Jake Paul vs AJ-matsi lähestyy. Nyt on otteluviikko ja paljon tapahtuu ennen perjantaita tai Suomen aikaan lauantai-aamuyötä, jolloin tää kaksikko kohtaa kehässä. Ja tää odotus tätä matsia kohtaan on kasvanut mulla ainakin sikana. Ekaksikin tää pituusero näiden välillä on ihan älytön. Ja jos mietitään paperilla, niin jokainen asia menee AJ:n puolelle. Pituus, kokemus, taitotaso. Mieshän on kaksinkertainen raskaan sarjan mestari. Tällä viikolla oli näitten face-off, joka oli tosi mielenkiintoista katsottavaa, sillä Jakehän on mieleltään tosi vahva ja harjoittaa tällaista mentaliteetin rakentamista. Ja AJ tuntui tietävän tämän ja sanokin tässä face-offissa, että hänen tarkoitus ei ole vaan voittaa fyysisesti, vaan tuhota ja varastaa Jaken sielu. Lisäksi eilen oli avoin treeni, jossa AJ-lyönnit näytti teräviltä ja napakoilta, ja hän vaikutti siltä, että hän on täysin valmis tohon matsiin. Jake avasi puolestaan oman avoimen treeninsä trollaamalla, tai voiko tätä edes kutsua trollaamiseksi, kun hän lyö tonne ylöspäin, että onko toi vaan oikeasti se totuus, miten ylös hänen pitää lyödä osuakseen AJ:ihin. Joka tapauksessa Jake näytti myös suht terävältä ja ennen kaikkea itsevarmalta. Mut tuleeko Jake Paulin ura loppuun viikonloppuna?